Mitä se tytä täällä juuri? Näytän hyvältä, jätän näytän hyvältä, tie, mut ei saa koskee, saat ei näytä. Ei saa koskee. Itse voit sanoo itse irti. Kuitenkaan. Jätä mut rauhaan. Mun on varmaan parasta jättää koko pelialue rauhaan. Jätä mut rauhaan. Kätyt. Tytöt tykkää pojista ja pojat tykkää tytö. Ei niit muka kiinnosta. Mun mielipiteet ei tunnu kiinnostavan ketään. Muka kiinnosta. Tää on iskemättömät tukiryhmä väkivaltaisille miehille. Sun varakkuutesi 30 €. Tytöt tykkää. Tytöt tykkää tytötistä ja pojat tykkää pojatöistä.